tällä kuopan kaivamisella on, niin kuin, tämä on niin kuin yksi osa tätä kokonaisuutta. Eli tämä niin kuin täydentää näitä säätietoja, joita me kerätään, ja sitten muita havaintoja, joita me tehdään tästä näin. Ja sillä perusteella tehdään sitten lumivyöryennuste. Ensimmäisenä me mitataan niin, ilman lämpötila, ja sen jälkeen ruvetaan mittaamaan lumen lämpötilaa. Ja sitä lumen lämpötilasta voidaan päätellä, että mihin suuntaan tämä lumi on muuttumassa, että onko sinne tulossa heikkouksia. Lumipeitteen syvyys mitataan, ja tämän jälkeen me etsitään tästä lumesta kerroksia. Ja kun ne kerrokset löytyy sieltä, me katsotaan, että onko niissä lujuuseroja. Käytännössä käsin koskettelemalla etsitään ne lujuuserot sieltä, merkitään syvyys, mille syvyydelle ne asettuu, ja sen jälkeen katsotaan lumen muoto ja koko ero. Ja tällä perusteella me lähdetään tekemään sitten näitä testejä. Ensimmäisenä me tehdään semmoinen kompressiotesti, josta me etsitään sitä, että onko siinä tietyssä kerroksessa, joka me ollaan löydetty tuossa alussa, niin heikkouksia. Jos se murtuu, niin me voidaan olettaa, että siinä on jonkinlaista heikkoutta. Ja sitten me varmistetaan se toisella testillä, joka on tämmöinen laajennettu kompressiotesti. Me katsotaan, että tuleeko siihen murtumaan ja jatkuuko se murtuma pidemmälle. Ja tämä kaikki merkitään meille vihkoon ylös. Ja kun se on merkitty sinne, niin me syötetään se tuohon tuollaiseen järjestelmään, joka piirtää meille tällaisen kaavion käytännössä tästä lumesta, lumen rakenteesta, joka me tästä nyt ollaan löydetty.